Lupaamani video 2 tälle päivälle. Jatketaan tämän saman tilkun kanssa. Ja nyt me ei käytetä sitä virkkuukoukkua ollenkaan, vaan tämän videon idea ja ajatus on ne hapsut. Moni teistä saattaa osata tehdä näitä kierrehapsuja, mutta käydäänpä nyt läpi tämäkin tässä ihan. En mä nyt vielä viittikään mitään leikata muuten vaan. Muutenkin tämä päättelysysteemi mosaikkivirkkauksessa. Mä teen itse niin, että mä aina pikkusen solmin näitä lankoja ihan varmuuden vuoksi, jos mä jätän hapsut työhön. Noin. Suosittelen siis pistämään vain yhden langan kerrallaan, mutta kun tässä on tuo aloitusvihreä lanka samassa, niin minäpä otin ne molemmat. Sitten ruvetaan tekemään sitä hapsua. Lähdetään kierittämään lankaa. Kierittämään. Tässä on vähän niin kuin, tämä on semmoista terapiahommaa sitten, että vaan kieritellään. Ainoa kun katot, kun kierität, että et nyt sit satu kierittää siihen suuntaan, että lähdet avaamaan lankaa, koska se ei ole niinku se jutun juoni. Sitten kieritetään se toinen siihen viereen mukaan. Otetaan tuolta vähän apuja. Noin. Sitten meillä on 2 kieppiä. 2 kieppiä, jotka on siinä. Pidetään tuolta päästä kiinni. Sitten ruvetaankin kierittämään niitä toiseen suuntaan, niitä 2. Täällä viisi reilusti vaan, että saadaan kierrosta. Ja se on kummallinen asia tuo lanka, että niin siitä vaan tulee tämmöinen kierrehapsu, kun sitä 2 eri suuntaan kierittelee. Ja solmu päähän. No, solmu päähän ja sitten vähän tiukataan tonne. Noin, siinä on meillä ensimmäinen hapsu. Siinä on pikkusen paksumpi toi vihreä osuus, kun siinä on 2 niitä vihreitä, johtuen siitä, että me oltiin tuolla päädyssä. Okei, sitten meillä olisi seuraavat 2 kerrosta. Vihreä ja valkoinen lanka. Tehdään tonne alle solmu. Noin, niin siellä on vähän kireyttä ja sitten lähdetään rullaamaan. Rullaamaan tätä lankaa. Tää on tätä terapiahommaa. Noin. Rupeaa olemaan aika kivasti kierteellä, kuten näette. Noin. Pitää siitä kiinni ja sitten lähtee rullaamaan tätä toista. Aloittaa vähän noin ja sitten aina pitää tuolla kakkoskäden sormilla vähän kiinni ja rullataan. Noin. Sitten meillä on taas 2 tämmöistä rullattua, joita on rullattu myötäpäivään. Ja nyt otetaan ne yhteen käteen ja ruvetaan rullaamaan niitä vastapäivään yhtä aikaa. Niin kappas vain. Sieltä sitä kierrehapsua sitten alkaa syntymään ja ei muuta kuin solmu päähän ja kiristellään. Ja siinä meillä on toinen hapsu valmiina. Noin. Sitten olisi se 3. setti tuolta. Eli taas 2 eri väristä lankaa. Laitetaan solmua. Noin, että se vähän kiristyy ja lähdetään kierittämään. Siirretään että näkyy taas tämä sormihomma. Noin. Siinä ne pyörähtää peukalo ja etusormen välissä ne langat. Ja sitten aina välillä otetaan vähän oikealla kädellä kiinni. Noin, siellä aika hyvin on jo kiepillä. Sitten jätetään se tonne. Pidetään sitä siellä ja sitten lähdetään laittamaan tätä toista lankaa. Te saatte sitten käyttää ihan minkälaista tekniikkaa ikinä itse haluatte tässä kiepittämisessä ja pyörittämisessä. Jos jollain on tähän joku oma hyvä tekniikka, niin erinomaisen hyvä asia. Mä oon sitä mieltä, että tämä on semmoista
tavallaan terapeuttista, tavallaan hermostuttavaa, kun ei asia niin kuin oikein nopeasti etene, kun kaiken pitäisi kuitenkin vähän aina edetä. Sitten taas toisaalta, kun sä ajattelet sitä, että tästä sä saat kivan näköisiä hapsuja pelkillä pyörittämisillä, niin miksi et sä sit niinku pyörittele? Tää on tämmöistä pyörittelyä. Nyörittelyä, eikä pyörittelyä, pikemminkin nyörittelyä. Ja kun teette näitä hapsunyörejä, niin muistakaa silloin aina, että kannattaa mieluummin jättää pikkusen liian pitkä lanka kuin liian lyhyt. Voi ajatella, että sitä lankaa menee siinä hukkaan, mutta sitten se harmittaa, että kun sä teet niitä hapsuja, jos sä yhtäkkiä hoksaat, että langanpätkät on niin lyhyet, että se ei onnistu. Viimeisestä tuli vähän lyhyempi, mutta niitä voi mittailla. Tehdään vielä yksi. Noin. Taas me haetaan ne 2 seuraavaa lankaa. Tossa. Vihreä ja valkoinen. Noin. Ja valkoinenhan mulla oli tässä kaksinkertaisena lankana, niin kuin mä kerroin tuossa edellisessä videossa, että mä käytän näitä vähän tämmöisiä romulankoja pois tässä näiden mallitilkkujen tehdessä. Noin, lähdetään pyörittämään. Pyörittämään Nyt rupeaa jo vähän näkymään, että kyllähän se sieltä pyöristyy. Noin. Sitten mä otan vähän toista kättä avuksi. Hävii tuo lanka vähän tuolta näköiseltä, mutta ei se maailmaa tapa varmasti. Tässä on jo oikein pitkä lanka ollut niin kuin aloituksessa. Noin, nyt se on hyvin kiepuralla. Sitten otetaan vihreä siihen kaveriksi. Lähdetään pyörittämään vihreätä myötäpäivään. Joko rupeaa kiristymään tää vihreä. Joo, vähitellen rupeaa. Vähitellen. Ouch. Noin. Sitten ne on tossa noin. Ja noin. Ja sitten aloitettiin se pyöritys vastapäivään. Pidetään päästä kiinni ja pyöritellään. Kyllä ne siitä sitten pyörittyy. Noin. Siinä olisi taas semmoista nyörinpätkää. Sitten jos pyritään saamaan niistä saman mittaisia, niin tässä niitä voi vähän mittailla. Tuo jäi vähän lyhyeksi, tämä saadaan taas pitemmäksi. Tuolta ihan perussolmu. Noin. Sitten veikkaisin, että menisi aika lailla tuohon kohdalle, niin se on tiukka. Noin. Siinä meillä on nyt sitten 4 nyörihapsua valmiina. Terapeuttista nyörittämistä ja pyörittämistä. Tämä on, niin kuin mä sanoin, miljoonannen kerran jo kivaa, vähän hermostuttavaa, kivaa, kaiken näköistä, mutta meillä on siistit ja kivat hapsut meidän työssä ennen kaikkea ja mä luulen, että se on semmoinen juttu, mistä moni tykkää. Näistäkin voi halutessaan kysyä lisää, jos tuntuu, että tarvii jotain kysellä. Siinä mun tämänkertaiset sekoilut. 2-puoleista virkkausta testailkaa. Mallit tosiaan uusiin hommiin on nyt koevirkkauksessa ja kunhan nyt mä saan vähän ihania lankoja viikolla, niin sitten mä pystyn aloittaa sen ponchon. Jos joku on oikein hätäinen asioiden kanssa siinä vaiheessa, että joku kiinnostaa, voi vähän vilauttaa jossain kohti ensi viikolla, minkä näköistä mallia sieltä on tulossa. Pikkusen täytyy varautua siihen, että se kestää vielä just, että esimerkiksi se poncho saadaan koevirkattua, se on kuitenkin aika isotöinen, että se ei tule ihan silleen niin kuin vauhdilla. Mutta jos nyt onnistuisi, että ainakin tässä tammikuun aikana saataisiin asiaa eteenpäin, jos joku hirveästi haluaisi lähteä semmoista ponchoa koevirkkaamaan, jos se idea innostuttaa, niin saa multa sitä kysellä. Lankojahan mä en pysty, kun harrastuspohjalla mennään, niin kustantamaan, mutta saa multa ilmaisen ohjeen, sen mallin. Ja
pääpiirteet, koska mä itsekin tosiaankin virkkaan sen valmiiksi nyt vasta, tai aloitankin sen yleisesti vasta ensi viikolla tai tämän viikon lopulla. Mutta se siitä, palataan siihen ja ottakaa yhteyttä, jos asia kiinnostaa. Ja hei, oikeasti tehkää nyörejä, kokeilkaa, kattelkaa, kysykää, jos tarvis vaatii. Kiitos kun olit mukana, moikka!